sulla liian lähelle mun pää. Okei, kaupassa on paljon ihmisiä. Pitää sieltä ihmisiä. Joskus pitää lähteä ylipäätään. Okei, oli pienessä vähän ylipäätään. Joo, sain TikTokissa uusia ystäviä. Kiitos siitä paljon. Edelleen porukkaa. Laura, me hedelmässä aika. Okei, mä oon tietokoneella. Okei, olen tietokoneella. Lauluko aamulla minä tuun. Okei, minä otin yhden leivän. Okei, minä otin yhden mehun ja kahvia. Ja niin edelleen. Tää on miksi väistellen kaupassa. Se on vaan mun tapa. Okei.